Terveisiä täältä Hyvän toivon kappelista. Jeesuksella oli aina tapana kertoa paljon vertauskuvia, jotta ihmisten oli helpompi ymmärtää taivaan isää. Ja nyt mä haluaisinkin kertoa teille yhdestä vertauskuvasta, jonka Jeesus kertoi. Eräs nainen, hänellä oli 10 kolikkoa aina mukanaan. Hän laski joka päivä, kuinka monta hänellä on. Lasketaan yhdessä. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. Hetkonen, täällä ei ole enää yhtään kolikkoa, mutta niitähän piti olla 10. Nainen menikin heti etsimään lampunsa ja tutki koko kodin, löytyisikö jostain vielä se kadonnut kolikko. No, löydättekään te, missä täällä on kadonnut kolikko? Nainenkin etsi sitä kovasti, jokaisen tuolin alta, jokaisesta purnukasta ja vielä peitteidenkin alta, missä se on? Lopulta nainen löysi, täällähän se on, kadonnut kolikko löytyi. Nainen tuli niin iloiseksi siitä yhdestä pienestä rahasta, että hän lähti saman tien naapureille kertomaan, minä löysin sen yhden kadonneen kolikon. Ja niin nainen juhlisti sitä. Samalla tavalla taivaan isä riemuitsee meistä jokaisesta, sillä me kaikki olemme hänelle hyvin tärkeitä. Rukoillaan yhdessä, laitaan kädet ristiin ja lausutaan rukous. Kaikki hyvät ystäväni, lämmittävät sydäntäni, auta, että rakastamme sinua ja toisiamme. Aamen.